Mihinkä se velivihtaus tuntuu olevan? Tontsa, miksi tämä on video, mikä pyörii uudet? Ei toi Sakari, Sakari, se on video, ei toi ole live-striimi. Mikä? Mä katsoin äsken Sakarin striimiä, niin se puhuu just samat asiat sanatarkasti. Eli toi jälkitallenne, mutta... Ai jaa. Mutta mä en ole eri mieltä, että niin sillä on ihan hyvää läpää tai jutua, mutta miksi sä pyörität video jälkitallennetta, niin kuin että se olisi olevina striimi? Ai jaa, onko se näin? Perkele, samoja asioita mä puhun, mutta eihän tää nyt ole nyt vähän liikaa maisteltu, ei tää nyt ole mikään. Ai onko sä maistanut alkoholia vähän liikaa? No sen ymmärtää sitten, kun rupeaa samat jutut. Sama juttu mä kerron, mutta se ei ole se omalla kanavalla, se on sama juttu, mitä mä kerron sielläkin. Ei voi mennä sanatarkasti, vittu, ei voi mennä sanatarkasti noin. Siis onko toi mukaan oikeesti live-striimi? Sakari, paljon sä oot juonut? Ei, nyt on vähän liikaa kovaa. Niin on liikaa, eikä se ole liikaa ottanut, perkele. Liikaa, tää on vähän rajoittaa. Mä puhun samoja asioita, mutta ei se nyt ole mikään jälkitallenne, mitä tää tulee, tää on ihan livenä. Niin, no, toimiko Vihdalla nyt? Toimiiko? No niin. Kuuluuko?